edellisen kierroksen jälkeen 5,3 sekunnilla, ja kuinka paljon se on nyt neljän kierroksen jälkeen nuorempaa veljeensä, se on 6,3 jälleen nopeus. Sekunnilla nenää. Uskomaton vauhti menee. 6,3 sekuntia Häkkiselle oma parhaansa, 52,1, ja kuka siellä on? Siellä on mennyt. Ai, on pahan näköinen. Tää ihan selvästi on kohdalla. Jaguar, mutta kumpia nyt siellä, mikäs tuolla näkyy tuolla? Rengaspinon sisällä. Onko se Prosti vai? Ei kai vaan, nimittäin jos siellä joku on, niin se on Lucian Burtti. Ja nyt toivotaan. Se on niin hurjan näköisesti tuo Burtin auto tuolla. Ai, katso, leikkaa suoraan ja ei kai vaan mene Burtti keula edellä tuonne. Ei kai vaan mene menee. Hän ei tässä nyt auta mikään päivittely. Nyt nimittäin, nyt vähän hirvittää. No, nyt mennään aika lujaa. Katso, ai, kun on pahan näköinen osuma. Tuo oli todella kova. Nyt on pahan näköinen osuma. Nyt odotellaan, tuleeko punainen lippu. Marques on myös varikolla. Safety car ainakin tulee, mutta mitä muuta tässä tapahtuu. Tuo oli nimittäin niin pahan näköinen osuma, että toivotaan, että sympaattinen Luciano Burtti on siellä täysin kunnossa. Nyt kuva näyttää vaan tuota... Paikka, jossa ajetaan noin 300 vähän alta kilometriä tunnissa. Siinä kun osuu tuonne, niin on ihan varma, että siitä ei hyvää seuraa. Marques kävi tosiaan varikolle ja tulee pois, ja siinä on edelleen tuo Eddie Irvinen auto. Niin Eddie on auttamassa siellä myöskin. Ja jostain löytyy Luciano Burtti, ja nyt ei kyllä... Burtti on kyllä todella hautautunut isojen renkaiden alle. Niin. Kyllä siellä näytetään, että täällä on hätä. Täällä on nyt hätä. Irvinen on tosiaan auttamassa, leikkasi siitä Burtin etusiivekkeen editse, ja... Siellä jossain on Luciano Burtti, ja nyt valitettavasti tämä näyttää erittäin pahalta. Erittäin pahan näköinen tilanne. Irvinekin on selvästi huolestuneen näköinen tuossa takana. Kyllä. Ja kyllä siellä täällä varmasti ympärillä vähän joka puolella huolestuneisuutta on, niin täällä selostamossa kieltämättä sydän hakkaa nyt enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Ja siellä nimittäin se auto meni niin syvälle, niin kovaa tuonne rengasvalle, että nämä renkaatkin tulee jo niin lujaa, ja kun ne oli suoraan tuossa Burtin ohjaamon ympärillä, kabinin ympärillä. Joo, täällä näytetään, että nyt on paha tilanne. Sieltä ei saada nostettua noita renkaita pois päältä, ja nyt pitäisi saada jo miestä pois sieltä autosta. Kilpailun tulosjärjestys tulee siihen, mutta se on nyt täytyy sanoa, että toi on kyllä täysin sivuseikka katsella tota listaa. Se on aivan sama, kuka tätä kilpailua johtaa, ja aivan sama, missä ovat Häkkinen ja Räikkönen tuolla tuloslistalla. Nyt on pääasia seurata tuota Burtin tilannetta. Huolestuneet ilmeet ovat myös Jaguarin pilttuussa. Se, mitä ihmettelen, on se, että tuossa ei yhtään... On siellä lekurit paikalla, kyllä. Lääkärit paikalla, nimittäin yllättävän kauan kuitenkin kesti, ennen kuin sinne saatiin. Saatiin lääkäreitä paikalle. Ei, kyllä lääkäriauto tuli aika nopeasti. Se oli pitkään siinä, mutta tietenkin ei pystynyt pääsemään vaan auton luokse. Ja safety car siis kieltää rataa. Ja Burtin tilannetta seurataan, ja no, nyt ei kyllä hyvältä näytä tämä homma. Ja tässä tämä tilanne tulee. Siinä on siis Irvinen ja Burtin välinen taistelu, ja Eddie Irvine hetken kuluttua leikkaa suoraan tuosta, pakottaa Burtin ensin tuonne sisään, ja näin hän leikkaa tuon etusiivekkeen, ja samalla Burtti menettää täysin autonsa ohjattavuuden. Ja ai. Oikea etujousitus meni poikki saman tien siitä, ja ei pystynyt kääntämään enää yhtään mihinkään. Tietenkin tässä kulmassa, mistä me nyt nähtiin sen, niin kumman syy se on tai mitä siinä tapahtuu oikein loppujen lopuksi, on vaikea sanoa. Periaatteessa Edi kyllä piti oman linjansa, oli edellä. Luciano meni jo siinä vaiheessa nurmikon puolelle aika paljon, että siellä ei oikeastaan tilaa olisi ollut tolle noin, mutta me nähtiin se vain yhdestä kulmasta, ja se on vaikea sanoa sitten, että... Alain Prost menee siinä, tai meni siinä tuonne varikkomuurille, ja tuolla varmasti ehkä tiedetään jotain siellä Prostin varikkopilttussa, mitä täällä ei tiedetä, ja vetää ilmeitä tietysti vakavaksi. Se on näissä tietysti aina erikoista, että tuo safety car vetää. No ja nyt kaikki kuljettajat pysähtyvät tuonne ainakin monitorin mukaan. Jaa, ei, kyllä tässä. Ja tässä edelleen taidetaan liik-
liikkua ja tämä tilanne tulee uudestaan. Ja... No nyt tulee punainen lippu, kyllä. Eli kilpailu keskeytetään, safety karkaa siellä, ei enää mene. Tämä osuma on kyllä niin rajun näköinen, että oikein pahaa tekee. Tämä on todella kova. Tuommoisia ei ole kyllä ykkösessäkään pitkä aikaa nähty. Ei, se Miha Schumacherin onnettomuus viime vuonna, toissa vuonna tietysti, anteeksi, Silverstoneissa, se oli vähän samantapainen, mutta kuitenkin vauhti oli huomattavasti hitaampi lopulta siinä osumahetkellä. Katsokaa Alan Prostin ilmettä. Erittäin, erittäin huolestuneen näköinen. Onko Timo sulla varikolla mitään? Ei ihan sama tilanne tässä on, tietoa. Ei ole vielä toistaiseksi tarkempaa tietoa, että erittäin huolestuneen näköistä on tuolla Prostin tiimissä, mikä tietysti on täysin ymmärrettävää tässä tilanteessa ja ei tässä nyt auta muu kuin odotella sitä virallista tietoa, millä tavalla homma tästä sitten etenee tässä kohtaa. Lienee turha lähteä arvailemaan ja spekuloimaan. Se on totta, joo, niin ne on aivan turhia, mutta tietysti parastahan tässä toivotaan. Se on selvää, että Lucianne Burtti on ainakin loukkaantunut. Mutta tietysti tässä nyt sitä valitettavasti tämä kaikista pahin käy mielessä koko ajan. Kyllä näyttää vähän siltä, että ei Alanikaan tiedä ihan tarkkaan, mitä siellä on tapahtumassa. Ja kovasti kyselee myös puolta. Sieltä odotellaan nyt, että mikä on tilanne. Kilpailu siis on keskeytetty viiden kierroksen jälkeen. Ja tuossa tuo paikka, missä Lucianne Burtin auto on ja kaikki kuljettajat pysäköivät autonsa tähän lähtösuoralle ja samoin tekee myöskin nyt Heinz-Harald Frentzen. Lucianne Burtin tiimikaveri ja täällä Mihaeli Ralf Schumacher keskustelevat keskenään ja tällaiset tilanteet tietysti aina kun veljekset keskustelevat keskenään kilpailupysäytyksen jälkeen, niin ne ei ole mitään odotettuja tilanteita, niin kuin näkyy, siellä on erittäin huolestuneita ilmeitä myöskin Schumacherin veljeksillä. Siellä jossain näkösuojien peitossa on Lucianne Burtti. Hinnoittavintahan tässä todella on se, että mitään tietoa ei mistään saa, että mikä siellä on tuo todellinen tilanne. Ja se aiheuttaa tietysti sellaisia ikäviä tuntemuksia. Tää on aina tämmösiä kolareita, kun näkee, niin ei nää oo. Tää on osa tätä, mutta näitä ei ikinä haluaisi nähdä kyllä. Ei, se on totta, joo. Valitettavasti Formula 1 on vaarallinen laji, mutta aina kun sitten tällaisen tilanteen näkee, niin ei näitä niin kuin sanoa, toivoisi. Tässä menee puolestaan Kimi Räikkönen. Nyt tietysti Kimi taitaa juosta tonne kolaripaikalla. Ei, on tulossa tänne varikolle päin. Jätti autonsa tonne jonnekin vähän pidemmälle, nimittäin oli juuri tuossa bussipysäkin paikalla, eli jostain syystä Kimin auto on nyt jäänyt vähän kauemmaksi. Sanomattakin selvää, että heti kun saamme tiedon, niin kerromme Lucianne Burtin tilanteen, Prostallin nuoren kuljettajan tilanteen, mutta valitettavasti edelleen siis meillä täällä, niin kuin tietysti kovin monella muullakaan paikalla olevalla, ei ole mitään tarkempaa tietoa tästä asiasta. Edi Övain siellä edelleen on katselemassa tilannetta kypärä kädessään ja tätä nyt näytetään, vaikka tietysti ehkä sitä nyt ollaan katsottu jo ihan riittävästi. Siinä tosiaan eturipustus, niin kuin näkyy, se on ohjauskyvytön tuo auto ja sinne. Ja toinen tuossa nopeudessa tietenkin, kun etusiipi lähtee irti, niin se kevenee ihan kevyeksi tuo keula, että vaikka eturipustus pettäisikin, niin se kyllä se auto oikein helposti käänny tuossa vaiheessa. Että toi oli vaan semmonen paikka, että ei saisi sattua tuolla. Tuossa tuo auto näkyy kuvaruudun oikeassa reunassa ja
keula siinä oli kuitenkin suurin piirtein ryhdissään, mutta varmaan nämä päälle tulleet renkaat, se on nyt se pahin tilanne. Ja siellä tehdään ensiapua koko ajan. Alain Prost kyselee tietysti tilannetta tästä. Ja huolestuneet on ilmeet kyllä kaikilla, jotka täällä ovat. Ja edelleen siellä tehdään koko aika. Koko aika annetaan ensiapua tai mitä sitten tehdäänkään, mutta kuitenkin toimenpiteet ovat käynnissä tuolla näkösuojien takana. Ja se on aina vakava merkki, kun joudutaan tuolla rata-alueella tekemään näitä lääkinnällisiä toimenpiteitä. Ralf Schumacherin ilme kyllä myöskin näyttää kaiken, mikä tässä on homman nimi. Isoveli Mihaali, joka siis johti kilpailua siinä vaiheessa, kun kilpailu keskeytettiin, on siinä ja tässä McLaren kaksikko Ron Dennisin kanssa. Mika Häkkinen ja David Coulthard. Se Häkkisen hymy olikin ensimmäinen hymy, mitä tässä ollaan tämän onnettomuuden jälkeen nähty. Kyllä tuo näyttää, siis sanotaan, että hyviähän nuo renkaat on justiin siinä, että auto ei kyllä rikki, mutta aina ongelma siinä oli, että siinä meni niin sisään se, että se sukasi auto justiin tuonne renkaiden alle ja noita renkaat on niin paljon tuossa, että se kyllä se massa kyllä varmaan tulee tuntumaan jossain. Niin pahintahan siinä on, että tosiaan kuljettaja oli siellä täysin, sai hirveän nipun ja sellaisella voimalla, millä ne renkaat tulee päälle, niin se on todella ikävä homma. Eddie Irvinen autoa tuodaan pois, se on myöskin mennyt erittäin pahaan kuntoon, mutta kuljettaja selvisi tilanteesta loukkaantumatta. Odotellessa tietysti tarkempaa tietoa, niin käydään tässä välissä pienellä katkolla. Täytyy vaan sanoa se, että tässä ollaan nyt katsottu näitä vanhempia Formula 1-kisoja, että onneksi nykyisissä autoissa kuitenkin mies istuu niin alhaalla ja kypärä aika suojassa siellä, että katsotaan mitä tässä oikein käy. Mutta tällä hetkellä rata on kiinni ja mitään ei ole vahvistettu uudelleen startista. Tietenkin radan korjaamiseen menee vielä aika paljon, kun kaikki ollaan saatu uudelleen paikalle ja mitä tässä sitten tulee tapahtumaan. Kaikki on vielä auki. Siellä on vettä vieläpä näiden renkaiden sisässä. Tietysti näiden sateidenkin takia se entisestään tekee nämä rengaspinot raskaammiksi. Ja kun ne on vielä sidottu tällä tavalla yhteen, niin siitä tulee niin hirveä massa päälle tuon osuman ansiosta ja vauhtia. Mitä arvioit, siinä oli melkein 300? Toi on kyllä joku semmoinen 300 kilometrin paikka.